jaetaan mitalit ja me annetaan sitten seuraaville tilaa. Täällä on tiukat aikataulut. Me joustetaan. Rautakoura joustaa. No niin, nyt on miehen kokoinen ainakin ukko lavalla. No niin, ja heti aplodi uskaltaa tulla jo tänne lavalle. Kannustusta! Otehaku! Sieltä se lähti! Kannustusta! Ja käsi taskussa tyyli. Ai että! Kyllä tuolla olisi varmasti joku mitalli irrottu, jos kilpailu olisi osallistunut. Aika kova! Olis se neljänneksi tullut tänään, mutta eikö se oo kova laji? Okei, jaetaan mikskut ja aloitetaan yllätys. Voittajalla palkitaan Vilho Grenfors, 70-vuotiaiden mestari, jos on vielä maisemissa. Kerkeskö on? Hyvä Vilho! Tää on kovaa settiä. Sitten hopea Maija Kantra. 49 kiloa nousi. Ja lajin hallitseva maanäytösnainen Jaana Tanner. 5. peräkkäinen mestaruus, onnittelut. Sarja 40 vuotta. Pronssia Eero Salo Keravalta sivuaa oma ikäluokkaansa Suomen ennätystä 46 sekkaa. Kirvesmies. Ja jääpä siihen lavalle. Ja monivoimailija Jyrki Rantanen, onko se Janakkalasta vai mistä? Hämeenlinna Härkä 4-9, huikea aika. Ja Veijo Riikonen kultaa. Ja siitä läpytelkää kuvia. Nää on kovia äijii. Muutama foto siitä. On näissä oikeesti ruutia näissä ukoissa. Ja naisessa. Kyllä, ennen kaikkea. No niin, ja sitten palkitaan avoin sarja. Kisojen nuori kilpailija. Mikäs se oli paikkakunta? Loimaa, eiku missä se Simmo asuu? No niin, sieltä Saunakallio Härkä, 21 vuotta ja pronssia. Kirvesmies jää siihen. Tuomas Kuronen kovalla ajalla hopeeta. Ja Riku Karhu 6. mestaruus, Järvenpään muurari. Riku! Ja muutama foto siitä. Mulla meni käsi rikki, kun mä kättelin. Kyllä se oli niin kuin mä veikkasin, kaikki aikojen kovin taso oli. Taso nousee vaan tässäkin lajissa. Kiitokset kaikille kisaajille ja yleisölle ja ennen kaikkea Nordic Fitness Expolle. Kiitos. Isot aplodit!